建立的小姑娘那告诉她为什么必须好了Set with Noob Command. Okay. Mitä niin on aamu? Mä otan mun aamutakin päälle. Näin. Nyt mä menen aamupalalle. Hei, mä tulin aamupalalle. Se tulee kohta ottaa antaa aamupalan. Tuolla on sun voiteet. Ota vaan voitetta, jos haluat. Mä matan voitetta. Mitäs teille kaikille kuuluu, niin kun mä palasin sieltä lomalta niin työmatkalta. Ja taas menin lomalle. No hyvä. Täällä äitillä pääsee, että sä laittaa sieltä aamupalaa. Joo, mä en ole laittanut pitkän aikaan aamupalaa. Mä laitan vaan jotain. Mitä sä haluut? No, ihan mitä sä vaan haluut ottaa mulle. Okei. Okay. Ei olis tarvinnut antaa näin paljon ruokaa. No, mä annoin. Ei mitään. No, mä haluaisin vähän porkkanaa ja jotain paikkaa. Teetä tai jotain semmoista. Okei, mä voin nyt laittaa. Ja mä laitan tuossa naamalehdessä. Laita vaan. Mä tässä odottelen. No. Mennään jo. Joo, voitte mennä. Okei. Mennään jo. Joo. Joo. Lentokoneessa.